se rokotusten kirjaaminen on se kaiken A ja O. Ja kerronkin vähän tässä, että miksi ne rokotukset tulee kirjata, miten ne kirjataan ja mitä ehkä semmoisia haasteita influenssarokottamiseen tai rokotusten kirjaamiseen voi siellä kentän näkökulmasta sitten liittyä. Mutta tosissaan huolellinen kirjaaminen on rokottajan ammattitaitoja ja laadukasta rokotustoimintaa. Eli te olette niitä henkilöitä, että samalla kun te rokotatte, niin se kirjaaminen kuuluu siihen työhön. Ja näin se sitten mahdollistaa sen, että rokotusrekisteriinkin ne tiedot voi sitten siirtyä. Ja kirjaaminen on ensinnäkin lakisääteistä, ja rokotteet tulee kirjata potilaskertomuksen rokotuslomakkeelle ja sinne henkilökohtaiseen rokotuskorttiin. Tosin valtaosa nykyisiä rokotuksista kirjataan jo sähköisesti, ja se huolellinen kirjaaminen ja kattava tiedonsiirto mahdollistaa sen, että ne tiedot siirtyy sitten potilastiedon arkistoon ja avohilmon kautta meidän rokotusrekisteriin. Tässä mä halusin ihan oikeastaan erottaa tämän potilastiedon arkiston ja rokotusrekisterin. Eli potilastiedon arkisto mahdollistaa sen, että ne rokotustiedot on siellä terveydenhuollon käytettävissä ja kuuluvat keskeisiin terveystietoihin. Ja sitten sieltä Omakannan kautta kansalainen pystyy niitä omia rokotustietojaan katsomaan. Rokotusrekisteri taas puolestaan perustuu avohilmoon, joka on perusterveydenhuollon avohoidon hoitoilmoitusrekisteri. Ja me pystytään täällä THL:ssä rokotusrekisterin avulla katsomaan ja kansallisen rokotusohjelman kattavuutta, turvallisuutta, hyötyjä. Pystytään katsomaan rokotuskattavuuksia terveyskeskustasolla ja tuottamaan niitä terveyskeskuskohtaisia rokotuskattavuusraportteja, mitä me myös just esimerkiksi influenssarokotuksista sitten joka kevät tuotetaan. Se, että se rakenteellinen kirjaaminen on se kaiken A ja O, että se tieto ylipäätänsä pystyy mihinkään sieltä teidän potilastietojärjestelmistä siirtymään. Ja se rakenteellinen kirjaaminen tarkoittaa sitä, että sitä annettua rokotusta ei kirjata mihinkään vapaaseen tekstimuotoon, esimerkiksi terveydenhoitajalehelle tai Yle-lehelle. Eli sillä on ihan tämmöinen oma rakenteinen paikkansa, mihin ne kaikki tarvittavat tiedot kirjataan. Eli ei missään nimessä vapaaseen tekstimuotoon. Se, että ihan nämä perusasiat, eli siellä täytyy olla nämä rokotetun henkilötiedot, rokotuspäivämäärä, rokote, rokotteen kauppanimi, eränumero, pistoskohta lyhenteenä, rokotustapa ja rokottaja. Tämän eränumeron mä olen täältä huomioinut sen takia, että se on tosi tärkeää, että kansalliset ja kansainväliset lääkeviranomaiset sen vaatii, että se täytyy kirjata ja se on nimenomaan osa rokotusturvallisuuden seurantaa. Ja se oikea eränumero löytyy sieltä rokotepakkauksesta, eli siitä tulee jonkin verran aina silloin tällöin kysymyksiä. Ja rokotusrekisterissä me tunnistetaan aina ensisijaisesti se annettu rokote tuosta eränumerosta. Eli rakenteellisen kirjaamisen lisäksi ja eränumeron lisäksi on tärkeää, että se rokotuskäynti tilastoidaan. Eli Hanna tässä peräänkuulutti näitä kadonneita metsästettyjä annoksia, niin täältä voi myös löytyä siihen syytä. Eli ei saa käyttää avustavaa suoritetta, ei saa käyttää toimistotyötä, eli aina täytyy tulla se tilastoitunut käyntimerkintä. Niin kuin kerroin, niin kaikki pohjautuu avohilmoon, joka on käyntisyyseurantaa, jos ei käyntiä, niin tieto ei meille lähde. Eli tämä on nyt semmoinen tärkeä huomioitava asia, ja ehkä influenssarokotuksissa me aina tarkistellaan näitä tietoja, niin me löydetään kyllä näitä, ja pääkäyttäjät meille viestittää, että löytyy näitä avustavia merkintöjä tai muuta, joka sitten selittää, että miksi tiedot ei siirry meille. Eli olkaa tarkkoja tässä tilastoinnissa. Ja tämä koskettaa myös, että annetaan se rokotuslääkärikäynnin yhteydessä niin aivan samalla lailla. Ja sitten potilastietojärjestelmissä voi olla vähän eroavaisuuksia, että esimerkiksi Mediatrip-potilastietojärjestelmä edellyttää sen, että se käynti myös merkitään toteutuneeksi. Eli siellä on se tilastoitunut käynti ja toteutunut käynti. Eli nämä ovat tärkeitä asioita huomioida kaikissa, myös opiskelijoiden tekemissä kirjauksissa.
ehkä influenssarokotuksiin voi liittyä haasteita sen verran enemmän, että se on todella kausiluontoista toimintaa. Rokottajia on paljon ja rokotuspaikkoja myös. Eli se ei ole ehkä samanlailla rutinoitunutta toimintaa, mitä puhtaasti neuvolassa, koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa, missä sit rokotetaan koko ajan. Ja otinkin ehkä tähän nyt tämmöisen kaksi esimerkkiä siitä, että miten toimitaan, että jos rokotuspaikassa ei ole sähköistä järjestelmää tai siellä ei ole rakenteellista kirjaamismahdollisuutta, niin tällöin täytyisi toimia niin, että se kansallisen rokotusohjelman rokotus kirjataan sinne terveyskeskuksen potilastietojärjestelmään. Miten se kirjaus sitten siellä terveyskeskuksessa tapahtuu, niin tietysti täytyy huomioida se, että se annettu rokotus kirjataan sen todellisen antopäivän mukaisesti, eränumerot, eli ihan ne perusasiat rakenteellisesti sinne niin rokotuslomakkeelle. Ja sitten sinne esimerkiksi lisätietokohtaan voi tarkentaa sen todellisen rokotuspaikan ja rokottajan. Ja sitten tämä tilastointi tapahtuu avohilmamääritysten mukaisesti, eli voi käyttää asiakirjamerkintää ilman asiakaskontaktia. Mutta näissä aina kannattaa tarkistaa ne omat järjestelmäkohtaiset ohjeet ja sitten varmistaa se, että se tiedonsiirto avohilmoon onnistuu, niin varmasti saadaan sitten kaikki annetut annokset meille. Entä sitten, jos rokotuspaikassa, niin siellä rakenteellinen kirjaaminen on mahdollista, mutta siellä ei ole avohilmotiedon siirtoa jostain syystä, että miten sitten toimitaan. Niin rokotus kirjataan sitten sinne rokotuspaikan sähköiseen järjestelmään, mutta sitten se on kyllä käy niin, että ne tiedot ei meille rokotusrekisteriin siirry. Niin me ollaan saatu tämmöisiä terveisiä kentältä ja erilaisia vaihtoehtoja, mitä sitten niiden tuolla ollaan pitkin Suomea tehty. Eli rokotustietoja on toimitettu jälkikäteen terveyskeskukseen tallennettavaksi. Ne on voinut olla listoja, mistä ollaan sitten niin, jotka on kirjattu sit järjestelmiä, sitä kautta tiedot on siirtynyt meille. Myös joissakin paikoissa ollaan toimittu niin, että rokotustoimintaa toteuttavat on saaneet väliaikaiset tilastointioikeudet sinne terveyskeskuksen järjestelmeen. Eli ne on sitten rokottanut ja pystynyt sitten kirjaamaan kaikki ihan asian mukaisesti, niin silloin tiedot on tallentunut ja siirtyvät avohilmon kautta meille. Eli kannattaa miettiä niitä omia paikallisia toimintatapoja, että miten voisi edistää sitä, että sitten varmasti kaikki tiedot saadaan meille. Hyvä. Täältä löytyy kirjaamiseen liittyvä ohjeistus ihan normaalisti sieltä thl.fi kautta rokottaminen. Sieltä käytännön ohjeet, niin siellä on rokotusten kirjaamisesta ja usein kysyttyjä kysymyksiä, että mistä saa sitten lisätietoa.